keksii hyvän idean, joka voisi sopia nuorisoaloitteeksi, täytyy ensin löytää 3 muutakin nuorta, jotka olisivat valmiita toteuttamaan idean. Heidän pitää myös sitoutua sen toteuttamiseen. Sen jälkeen voikin sitten vaikka soittaa Simoon ja varmistaa vielä, että idea on todellakin sopiva nuorisoaloitteeksi. Sitten ruvetaan miettimään toimintasuunnitelmaa. Vanha viisaus siitä, että hyvin suunniteltu on puoliksi tehty, pitää tässäkin suhteessa paikkansa. Kun aloitteesta tehdään yhdessä toimintasuunnitelma, on kaikille selvää, mitä tapahtuu ja milloin. On myös järkevää jakaa vastuualueet niin, että jokaiselle löytyy jotain omaa tekemistä. Kun jokainen aloitteen tekijä kantaa vastuun omasta alueestaan, projektin omistajuus ikään kuin jakautuu tasaisemmin ja sitoutuminen hankkeeseen paranee. Jos hankkeessa on alaikäisiä nuoria, silloin aloitteelle täytyy löytää tukihenkilö eli coach. Coach ei varsinaisesti vedä hanketta, vaan hän toimii aloitteen tekevien nuorten tukena, rohkaisijana ja neuvonantajana. Coachia voi etsiskellä esimerkiksi jostain yhdistyksestä tai vaikka oman paikkakunnan nuorisotoimesta. Tukea nuorisoaloitteeseen voi hakea joko jokin yhdistys tai nuorten vapaasti muodostama ryhmä. Rekisteröimättömän ryhmän ollessa kysymyksessä yksi nuorista ottaa hankkeen laillisen edustajan roolin. Tällöin tämä nuori kantaa vastuun sekä hankkeen taloudesta että sen toteuttamisesta.